mä yritin vielä kysyä täsmennystä mutta että hän ei tiennyt, mistä tapaamisessa edes on kyse, ja että kun täällä lukee, että vastuusosiaalityöntekijä vastaa lastensuojelutarpeen selvityksessä kokonaisprosessin toteutumisesta ja niin edelleen, eli sinä olet kuitenkin päävastuuhenkilö, eli se mitä mä haluan, mikä mulle jäi epäselväksi, ja kun teidän velvollisuutenne on selvittää asiat minulle niin tarkkaan, että minä ne varmasti ymmärrän, niin tosiaan se asia, että onko tämä tuleva tapaaminen nimenomaan alkutapaaminen vai ei. Eikö tämä keskustelu käyty tuossa ihan? Minä odotin koko ajan selvyyttä tästä, että onko se nimenomaan alkutapaaminen vai ei. Ja se mitä mä mietin tämän puhelun aikana teidän puheidenne johdosta, että olenko mahdollisesti lukenut nämä paperit jotenkin väärin, ja sen takia kaivoin ne tässä taas esille tuosta hyllystä. Eli tosiaan kun alkutapaaminen on se tapaaminen, jossa päätetään, että jatketaanko lastensuojelutarpeen selvitystä vai ei, jonka jälkeen on sitten näitä useampien tapaamisten kokonaisuuksia, joista sovitaan yhteistyössä vanhempien kanssa, ja näistä tulee kirjalliset raportit, niin että onko tämä tapaaminen silloin 12. päivä alkutapaaminen vai ei? Mun mielestä me käytiin tämä keskustelu ihan tunti sitten. Minä en edelleenkään saanut kyllä tai ei vastausta, mikä tämä tapaaminen on. Onko se alkutapaaminen vai ei? Se on ensimmäinen tapaaminen tässä asiassa, koska ei ole saatu sovittua sitä tapaamista aikaisemmin, eikö näin? Onko se nimenomaan alkutapaaminen, josta puhutaan teidän pysyväisohjeessa? Täällä käytetään nimitystä alkutapaaminen. Niin, mutta me ollaan jo, toi on esimerkki varmaan. Ei, kun tämä on niin sosiaalihuollon perhekeskustoiminnan paperit, pysyväisohje. Täällä on ensimmäinen, tämä on 2010, joka korvaa pysyväisyysohjeen, joka on tehty 2008. Joo. Lastensuojelutarpeen selvityksessä edetään erilaisissa kokoonpanoissa. Et me voidaan sanoa, että se on alkutapaaminen, mutta me ollaan jo tässä päätetty. Eli se on alkutapaaminen, eli sinä vastaat kyllä siihen. Mutta tämä ei ole laissa määritelty. Tämä on ohjeistus työntekijöitä varten, että he voi jollain tavalla edetä. Tämä on esimerkkitapaus. Ei se tarkoita sitä, että aina asiat menee juuri niin kuin... Mutta täällä lukee myös lastensuojelu... Anteeksi, saanko minä sanoa vielä yhden asian? Saat sanoa, mutta mä en rupea nyt väittelemään siitä. Minä en ole missään vaiheessa väitellyt, minä en vaan saa teiltä vastauksia. Lastensuojelulain 4. pykälän mukaan sosiaalihuoltoa toteutettaessa on otettava huomioon asiakkaan toivomukset, mielipide-etu ja yksilölliset tarpeet. Ja kun minä haluan edetä pysyväisohjeen mukaan, niin teillä täytyy olla perustelut sille, miksi näin ei edetä. Eli onko kyseessä alkutapaaminen vai ei? Eli ohjeistuksessa lukee myöskin, että meidän tulee tavata myöskin lapsia. Mikäli lastensuojelutarpeen selvitys jatkuu alkutapaamisen jälkeen, niin kyllä. Joo, ja se on tässä on käyty niin monta keskustelua. Mutta että minä en ole edelleenkään saanut vastausta. Ai näiden keskustelujen perusteella se jatkuu tämän tapaamisen jälkeen? Kyllä siis ihan... Siitä minun pitää saada silloin kirjallinen perustelu, miksi on näin ennen kuin tässä edetään. Eli te olette kieltäneet minulta... Ei tavata, mikäli te ette... Ei pidä paikkansa. Ei pidä paikkansa. Mä suljen tämän puhelimen nyt, koska tämä keskustelu ei johda mihinkään. Minulla ei siis ole oikeutta vaatia hyvää kohtelua teidän taholtanne, minkä laki mulle takaa, näinkö? Eihän me olla nyt keskustelemassa siitä, vaan siitä, että me halutaan tavata. Mutta siihen täytyy teillä olla perustelut. Ja te olette siis ennen meitä ollenkaan tapaamatta tai kuulematta tehneet oman johtopäätöksenne, että asiakkuus jatkuu alkutapaamisesta riippumatta, näinkö on, kyllä tai ei?
meillä jatkuu se selvitys. Niin, mutta että alkutapaamisen jälkeen tehdään päätö, onko tarvetta jatkoselvityksille vai ei. Ja me ollaan päätetty se jo tässä aikaisemmin, mä oon puhunut siitä, että, ja myöskin puhunut siitä, että tähän kuuluu se lapsen tapaaminen, siitä me ollaan puhuttu. Niin, kyllä alkutapaamisessa tavataan lasta ja vanhempia ja sen jälkeen päätetään, jatkuuko tämä lastensuojelutarpeen selvitys vai ei. Ja mä en ymmärrä, miksi te ette voi vastata mulle kyllä tai ei. Oletteko te jo etukäteen päättäneet, että tämä asiakkuus jatkuu riippumatta siitä, onko huolta vai ei? Alkutapaamisessa selvitetään huolen laatu, onko tarvetta lastensuojelutarpeen selvityksen jatkumiselle vai ei. Oletteko te ennen alkutapaamista jo tehneet omat johtopäätöksenne, kyllä vai ei? No mullahan herää huoli nytten sillä tavalla ihan, jos me mietitään, että montako keskustelua me ollaan keskusteltu siitä, että päästäänkö me siihen alkutapaamiseen, eikö näin. Ja tässä on kaikki tiedot toimitettu sulle myöskin, ja myöskin se asia on sulle tiedotettu, että lasta tavataan. Niin, mutta minulle ei ole tehty selvitystä tästä, mikä on minun oikeuteni ja miten tämä prosessi etenee, mikä teidän olisi kuulunut teidän ohjeistuksenne mukaan tehdä. Minä olen joutunut itse selvittämään tämän asian, miten tämä menee. Eli te olette itse minulle asiaa tarkemmin selvittämättä, mitä mikin ratkaisu tarkoittaa missäkin vaiheessa, tehneet omia johtopäätöksiänne ja johdatelleet minua tietyn tyyppiseen toimintaan, näinkö? Ei pidä paikkaansa. Eli silloin me emme ole yhdessä sopineet mitään sellaista, että asiakkuus jatkuu myös alkutapaamisen jälkeen. Me voidaan käyttää tässä nyt harkintaa ja se lastensuojelutarpeen selvitysprosessi me ollaan käyty aika moneen kertaan sun kanssa. Niin. Joo. Asiat on, mitkä on tehty tai ei ole informoitu sulle. Niin, että te on mulle informoineet siitä, että te aiotte skipata tämän alkutapaamisen ja jatkaa selvitystä joka tapauksessa ilman meitä kuulematta. No lastensuojelulaissa ei puhuta mistään alkutapaamisesta, vaan prosessi. Niin, mutta että alkuselvitysten jälkeen päätetään jatketaanko ja onko tarvetta muille tapaamisille. Mutta se on jo alkutapaamisesta välttämättä. Tuo on vain esimerkki. Joskus se voidaan päättää yhden keskustelun perusteella, että aloitetaan se selvitys. Joo, selvitys on, mutta että selvityksen jatkuminen päätetään sen mukaan, että mitä alkutapaamisessa käydään läpi ja saadaan keskusteltua vanhempien ja lapsen kanssa asiasta. Tässä te ette ole edes lasta kuulleet, ennen kuin te teette omia johtopäätöksiänne, että asiakkuus jatkuu eikä minulla ole alkutapaamista. Mehän ei olla päästy vielä kuulemaan tästä asiasta. Kyllä, joo, mutta että just tämä selvyys tähän, että minulla kun on oikeus tähän alkutapaamiseen, jonka jälkeen te päätätte, jatkuuko tämä vai ei? Nyt tämä keskustelu edelleenkään ei johda mihinkään, niin mä lopetan tämän keskustelun nyt tähän. Mutta että päätättekö te tämän tapahtuvan tapahtuman jälkeen, jatkuuko asiakkuus vai ei, vai oletteko te etukäteen päättäneet, että se jatkuu joka tapauksessa? Ei ole sellaista ratkaisua vielä tehty asiakkuuden jatkumisesta, vaan tämä selvitys. Niin, mutta selvityksen jatkumisesta oletteko tehneet jo etukäteen päätöksen? Ei me olla tehty mitään muuta kuin, että toivotaan, että pääset kanssa tänne tapaamiseen, jotta voidaan siinä kohtaa arvioida, että onko se tarpeellista vai ei. Selvityksen jatkaminen. Niin. No niin, no hyvä. Tätä mä yritin tässä koko ajan kysyä, että... Mutta se on eri asia kuin se, että kun tulee ilmoitus ja että nyt mä mietin sitä pysyväisohjetta, niin se ei ole niin kuin... Se tarkoittaa sitä, ettei sitä selvitystä ole. Sitähän ollaan jatkettu jo, eikö niin?
Sinä itse sanoit puhelimitse minulle, että puhelinkeskusteluilla ei sinun näkemyksesi mukaan ole mitään merkitystä. Eli nyt mä en oikein ymmärrä, että miten sä taas kahta eri asiaa sanot. Mä oon nyt vähän ymmälläni ylipäätänsä tästä keskustelusta, että mä oon nyt sitä mieltä, että me tavataan ensi viikolla. Joo, ja mä mielellään haluan tulla, mutta just tähän mä halusin ja kiitos, että sain nyt selvennyksen. Eli jos mä nyt oikein ymmärsin, eli nyt on, että tämän keskiviikkoisen tapaamisen jälkeen päätetään, että jatkuuko selvitystarve vai ei. Siis jokaisen yhteydenoton ja jokaisen asian kautta meillä lisääntyy se tieto tai se huoli siitä tilanteesta, jonka perusteella me jotenkin jatketaan sitä selvitystä tai sitten päätetään sitä. Niin. Se on, tässä tilanteessa me niin kuin keskustellaan sellaisista asioista, jotka eivät sitä selvitystä eteenpäin, mutta että ymmärrätkö, mitä me tarkoitan? Niin, mutta että kun tuossa ohjeistuksessa lukee, eli että jos se yhden tapaamisen jälkeen se selvitystarve jatkuu, niin sitten niitä tapaamisia on useampia, mutta että tämä ensimmäinen on se oleellinen, jossa päätetään, jonka jälkeen sitten yhdessä sovitaan mahdollisimmista useammista tapaamisista. Me edetään tässä ihan tapaaminen kerrallaan ja puhelukeskustelu kerrallaan ja kaikki asiat vaikuttaa myöskin siihen, että arvioidaanko tämän prosessin jälkeen siitä asiakkuuden jatkumisesta tai päättymisestä. Joo, mutta että mikäli tämmöistä useampien tapaamisten kokonaisuutta ja muuta ollaan sopimassa, niin siitä tulee olla kirjallinen selvitys minulle, noissa luki. Että niin kuin alkutapaamisen jälkeen se päätetään ja sitten teillä täytyy olla kirjalliset perustelut ja selvitykset sille, että miksi se jatkuu. Ja asiakkuuden jatkumiseen kyllä siis selvityksen jatkumiseen myös tulee perustelut. Niin meidän ei tarvitse olla mitään kirjallista perustelua siitä. No tuolla pysyväisohjeessa lukee näin kyllä. Siellä lukee selvityksen tekemisen tarpeellisuus ja sen perustelut kirjataan tällöin asiakastietojärjestelmään. Jos me tarvitaan sen asian selvittämiseksi lisätietoa, niin silloin me automaattisesti kyllä selvitellään lisää. Joo, kyllä, mutta että se tehdään yhteistyössä vanhempien kanssa ja tämä kirjataan asiakastietorekisteriin. Eikä silleen, että ihan yhtäkkiä vaan tuulesta temmaten keksitään sinne lisää tai muuta, tai että edetään nyt. Nyt mun täytyy lähteä. Kiitos. Joo, moi.